Niin, voi herran Jumala, mikä jääkiekko. Me tehtiin vissi 9 maalia, mutta tehtiin 3 väärään päähän. Päästiin aina hyvin hankittua johtoa ja 2 potkittiin sitten itse sisälle. Ja sitten oli vissiin, kun taas päästiin, oliko se nyt 5-3, että nyt jätkät aletaan pitää johtoa, niin 10 sekuntia meni ja meni meidän maalivahin selästä se kiekko maali, kun joku heitti sen sieltä päädystä. Niin ihmeellisiä maaleja, mutta ehkäpä niihin on jo tänä vuonna totuttu. Se, mikä tässä pelissä on positiivista, on se, että me saatiin ensimmäinen vieras voitto. Saatiin vielä 3, niin sehän on ruhtinaalista. Ei niitä käynyt niin helvetisti ole. Mutta pisteitä lähdettiin hakemaan. Makso mitä maksoi, nyt myös kyllä maksaa valmennukselle sydänkohtauksen. Paakkolavaran ketju isossa roolissa hyökkäyspäässä. Muutama taisi pujahtaa kyllä omiinkin, mutta olivat hyökkäyspäässä meillä kyllä hyvä ase. Seikola putosi päivällä, siitä kuitenkin joku kysyy, kuume. Kuume siksi ei pelannut, nuori hurri tuli. Mun loukkaantumisen jälkeen ja palannut tuossa Mestiksessä hakemaan vauhtia, oli tarkoitus peluttaa häntä ensi viikolla, mutta nyt se vähän viikolla aikaistui, mutta hyvin poika hoiti hommansa ja taisi tehdä jopa voittomaalinkin. Älyttömän tyytyväisiä ollaan pisteeseen, mutta no, ei mitään muuttia, tyytyväisiä ollaan. Kiitos! Arimennus! No niin joo, onnittelut Kaitsulle ja pelikanssille täysin ansaitusta voitosta. Tultiin aika pulkalla, tultiin lauantaisivusta alamäkeen tänään ja ei saatu sitten nostettua sitä vielä saumaa, kuitenkin oli kaikkien onnekantamoistenkin jälkeen, niin pelataan voitosta tänään. Ihmetyksen aihe oli se, että me jaakatu oli noin vaatimatonta tänään ja silloin kun meillä ei ole sitä, niin meille kyllä ei oikein toi. Peli toimi oikein kumpaakaan suuntaan ja tietysti semmoinen ymmärrys, että en tiedä onko kaikilla ihan ollut nepparit kiinni yhden voiton jälkeen, mikä ihmetyttää, niin tähän peliin, kun katsoo miten laadukkaita hyökkäjiä esimerkiksi pelikanssilla on, että jos ei ole ihan täysillä iholla kiinni ja puolustusvalmius ja tiivyys, niin rumaan jälkeen tulee ja tänään tuli rumaan jälkeen. Ja selvittiin ekasta erästä niin ihan siedettäviin numeroon. Ollaan vähän niin kuin lähtökuopissa taas tällä viikolla niin päästiin loppuviikosta, niin alusta.